Hyvää huomenta! Mä oon just tullut kotiin jumpasta ja mä ajattelin, että mä kuvaisin tänään tämmösen Mitä syön päivässä -videon taas pitkästä aikaa. Tätä on toivottu jonkun verran ja mun on itekin pitänyt jo pitkään toteuttaa tää. Tänään sitten katsotaan, mitä mä yleensä syön. Tänään on arkipäivä, joten tulee olemaan vähän silleen tarkemmat ja ehkä säännöllisemmät syömiset kuin viikonloppuna, koska viikonloppuisin on välillä aika paljon kaikkea menoa, niin sit saattaa syödä ulkona ja jossain kaverin luona ja muuta. Mutta tänään mulla on tiedossa ihan perus kotityöpäivä ja sitten illalla mä menen vielä ohjaamaan yhden jumpan. Mä söin tossa aamulla, tai itse asiassa join protskushaken ennen tota jumppaa, eli sitä ennen mä en yleensä syö mitään hirveän raskasta, koska muuten se tulee kaikki ylös. Se alkaa siis aina aamu 7:00, mä käyn siellä aina tälleen maanantaisin. Ja tosiaan sitä ennen söin kourallisen sitten myöskin. Pari raakasuklaa, inkivääriä ja vähän pähkinöitä. Ja nyt olisi aamupalan aika, ja mä ajattelin, että mä tekisin tänään itselleni munakasta aamupalaksi. Munakkaaseen mä laitan... Oho! 1 keltuaine ja sitten loput on valkuaista. Sitten pikkasen kauramaitoa, savupaprikamaustetta, suolaa ja yrttimaustetta. Mä innostuin myös paistaa vähän parsaa ja lehtikaalia. Ne tulee sitten ton munakkaan kanssa. Ja sitten mä ajattelin laittaa vielä vähän fetaa. Täältä näyttää nyt siis mun aamupala. Tässä on nyt siis 1 kokonainen kananmuna ja 2 valkuaista. Sitten tuossa päällä on paistettua parsaa ja lehtikaalia, vähän mausteita. Ja sitten tahinia mä laitoin tohon vielä pikkasen. Nonni, kello on nyt 1 ja mä oon tuossa tehnyt ihan pelkästään vaan kotona hommia tossa pöydän ääressä koneella. Ja nyt mulla on ihan hirveä nälkä jo. No sit on itse asiassa just 4 tuntia, kun mä oon syönyt aamupalan. Joten ei kyllä ihmekään. Ja mä aloin tekemään nyt lounasta. Ja mun tekee ihan sikana mieli vaan kaikkea tosi freesiä. Ja mä löysin tosta pakastevihanneksia. Tossa on nyt soijapapuja ja sitten porkkanaa, parsakaalia ja kukkakaalia tulemassa pannulla. Mä aion vielä paistaa vähän lehtikaalia ja sit mulla on tommoista gluteenitonta pastaa tossa. Ja mä aion vaan laittaa kaikki sekasin ja sitten laittaa tahinia siihen päälle todennäköisesti. Aika tämmönen extempore lounas. Vähän niinku tyylillä, että mitä kaapista löytyy. Ja niin kuin mun annoksesta ehkä näkyykin, niin mä en todellakaan pelkää syödä, vaan mä nimenomaan syön aika paljonkin. Mä oon pienestä asti oppinut syömään tosi säännöllisesti ja aika paljon päivän aikana, että tulee ihan helposti se 4-5 ateriaa aina päivässä. Musta tulee heti tosi kärttynen ja väsynyt ja mä huomaan sen mun olossa niinku ihan heti, jos mä en syö tarpeeksi säännöllisesti tai ylipäätään saa tarpeeksi ruokaa päivän aikana. Tähän liittyen niin mulla tuli just mieleen se, että kun niin moni, varsinkin nainen, syö ihan liian vähän, kun oikeesti jos joku syö niin kuin lintu, mä en vaan tajun, miten siinä voi oikeasti pärjätä ja miten siinä voi niinku olla hyvä olla. Mä oon ite jotenkin tosi tämmöistä juttuja niinku vastainen, että mä haluan ite näyttää esimerkkejä siitä, että ihan oikeasti pitää syödä kunnolla ja sit pitää olla ylpeä. Ja syömistä ei todellakaan kannata pelätä. Siis kun sä syöt puhdasta, hyvää, terveellistä ruokaa, niin ei se tule mitenkään kertymään sun kroppaan. Niin se hyvä ruoka tulee vaan tukea sitä kaikkea ja se oikeasti tulee parantaa sun oloa. Joten ei kannata pelätä syömistä, ei kannata pelätä kaloreita tai ylipäätään mitään ruoka-aineita, vaan kannattaa rakentaa fiksusti ne omat ateriat ja muodostaa niistä sellaisia ravitsevia kokonaisuuksia, joista tulee vaan hyvä mieli eikä mikään huono omatunto. Tää on paha, kun meillä on näitä suklaa-inkiväärejä nyt täällä kotona, niin mä napsin näitä koko ajan, mutta taas lähtee. Tää on ehkä päivän 10. Mutta ei se mitään. Nyt on välipala-aika. Kello on just tasan 4, eli siitä on taas 3 tuntia, kun mä oon syönyt. Tää menee ihan selkeästi tälleen sykleissä. Mulla tulee aina niinku 3-4 tunnin välein nälkä. Ja mä keitin just itselleni vähän kahvia. Ja mä kävin hakemassa tänään ProFoodilta semmosen lähetyksen. Ja nyt mä ajattelin, että mä voisin ottaa välipalaksi jonkun noista niiden vanukkaista. Mä oon aina vähän tämmönen tuunaaja. Mä tykkään laittaa kaikki tämmösiin jogurtteihin ja vanukkaisiin jotain niinku päälle tai sekaan. Ja mä ajattelin laittaa pikkasen nyt kaardemummaa tänne. Ja pikkasen suolaa. Ja sitten vähän sen vielä kanelia. Olisipa ihana muuten, jos olisi joku vanilja kaardemumman makunen tämmönen joku vanukas. Maistetaanpa. Ai että. Sitä
Sitten mä meinaan laittaa tähän päälle vielä pikkasen pähkinöitä ja kuivattui marjoja. Mulla on täällä Foodinilta vähän cashewpähkinää, mantelia, gosimarjaa ja mulpereita. Sitten mä ajattelin laittaa vielä pikkasen maapähkinävoita. Mä tungen sitä oikeastaan kaikkeen, mihin vaan sitä pystyy tunkemaan. Tässä on nyt mun välipala valmis. Nyt vaan vielä vähän kahvia mukiin ja sitten tää nassuun ja sitten pikkuhiljaa kohti työpaikkaa. Nonni, nyt on työt, eli ohjaukset takana. Mä tulin just kotiin ja mä kävin tuossa kaupan kautta kotimatkalla. Ja mä ajattelin, että mä voisin nopeasti esitellä, mitä mä ostin nyt, kun ollaan tälleen ruoka-aiheen äärellä. Ja tän näköiset ostokset lähti tällä kertaa mukaan. Mä en jaksanut ihan hirveästi raahata sieltä messiin kamaa, joten näillä mennään. Banaaneita, ihan perustarve. Mä ajattelin, että mä teen nyt iltapalaksi vähän smoothieta, niin sitä varten selleriä, sitten kananmunia, härkistä, tofua, kurkkua, sitruunaa, avokadoa, vähän pakastevihanneksia, inkivääriä. Ja sitten mä löysin tämmöstä uutta pulled salmonia. Katsokaa, kun ihana valo tässä on. Ilta-aurinko paistaa suoraan tuolta ikkunasta mun takaa, niin tässä on jotenkin tämmönen hehku. Mä ajattelin nyt tehdä iltapalaa tosiaan, niin mä aion tehdä vihersmoothien, johon mä laitan tosi paljon kaikkea vihreätä ja vähän mangoa ja banaania ja vähän protskujauhetta. Ja sen lisäksi mä teen pari riisikakkua, johon mä laitan tätä pulled salmonia sitten päälle ja vähän avokadoa ja kurkkuu. Mä oon viimeksi syönyt silloin 4 jälkeen tai 4 aikaan, eli siitä on nyt jo vähän reilu 4 tuntia. Ja siis ihan hirveä nälkä, niin mä napostelen tässä nyt pikkasen kurkkua samalla kun mä teen tätä ruokaa. Mä laitoin tuohon vielä vihanneksia vähän keittymään. Eli mä aion syödä niitä ja pari riisikakkua ja sitten sen smoothien. Ne tulee aika kiva semmonen freesi, mutta tosi täyttävä ja riittosa. Ja ennen kaikkea ravinteikas iltapala. No niin, tässä smoothie-ainekset odottaa pääsyään tonne blenderiin. Eli sieltä löytyy pakasten mangokuutioita, inkivääriä, jonka mä oon pilkkonut ja kuorinut, puolikas banaani, sitten muutama lehtikaalin lehti, tolleen mä oon poistanut siitä sen keskiosan, sellerivartta, 1/4 sitruunaa, tuolta löytyy voimaruuan 360 vaniljanmakusta proteiinijauhetta. Smoothie meni hetkeksi pakkaseen jäähtymään, niin mä aloitan nauttimalla tän ihanan lautasellisen. Mä laitan toisen noista riisikakuista tahinia ja yrttimaustetta ja lohta, ja toisessa on sit kurpitsan siemen tahnaa, yrttimaustetta ja lohta. Ja täältä näyttää nyt mun smoothie bowli. Mä laitoin siihen päälle pikkasen pähkinöitä ja kosimarjoja ja banaaniviipaleita ja sitten pikkasen vielä tahinia. No niin, kello on nyt 10 ja mä tulin just tähän peiton alle, laitoin yöpaidan päälle ja tulin tähän jo valmiusasemiin, koska mun on pakko mennä nukkumaan. Mulla on huomenna itse asiassa 6 herätys taas kerran, koska mä lupasin mennä Tough Vikingin aamutreeneihin, joten huomenna sit 6:45 pitäisi olla tossa kampin huudeilla. Tällaiset oli mun syömiset tänään. Toivottavasti tykkäsitte tästä ruoka-aiheisesta videosta. Ainakin tätä oli tosi kovasti toivottu. Musta oli itse asiassa tosi kiva tehdä tätä. Mä aina innostun niin paljon kaikista ruokajutuista, niin musta on aina kiva jakaa niihin liittyen kaikkia omia vinkkejä ja inspiraatiota, joten toivottavasti te saitte tästä videosta sit sitä. Kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon, ja laita ihmeessä kommenttia tai peukkua ylös, jos tykkäsit tästä, tai jos sulla on jotain ideoita tai muuta sanottavaa mulle, niin kommentoi tonne alas. Mutta nytten mä menen tosiaan nukkumaan, joten nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!